Jumalan armo ja rauha. On niin väkevä tämä tilaisuus ollut, että vaikka tämä olisi lopetettu tähän, niin tämä olisi ollut valtava siunattu. Minun ei ole aina helppo tulla puhumaan. Se on 30 vuoden aikana, onko tämä tämmöinen 3. tai 4. puhe. Eli aika harvasetta. Kun olisin tämänkin tilaisuuden, jos Aki veli ei olisi pyytänyt, niin minä en olisi tähänkään tullut. Mutta minä ajattelin tällä tavalla, että Jumala on voimallinen puhumaan minunkin kautta tähän tilaisuuteen. Ja minulla oli Jumalan pelko. Minä otin sen riskin, niin kuin otan aina noita lauluja, kun laulan. Kun en ole kovin musiikillisella tasolla korkealla, vaikka isäni oli muusikko ja pienestä pitäen tangot opittiin ulkoa, hänellä oli oma orkesteri, mutta minä vasta hyvin vanhana muutamia vuosia uskon jälkeen opettelin tuon kitarasoiton. Niin kuin se näkyy, se on vielä paljon hiomista, mutta se ei olekaan se pääasia, että minä esitän itseäni, vaan minä haluan Jumalan kunniaksi laulaa silloin, kun laulan. Hautaisissa, tämmöisissä ja muissa syntymäpäivätilaisuudissa on saanut laulaa ja ihmiset on herkistynyt. Kun tämä tilaisuus tuli, niin minä tietenkin sitten taas jouduin semmoiseen tilanteeseen, että minä aloin, mitä Herra, minä tässä tilaisuudessa tulen sanomaan. Etten minä puhus omiani, koska tälle paikalle ei pidä tulla, nyt kun tässä veljet sanoo ja tällä tavalla, niin tälle paikalle tullaan niin kuin raamattua opettamaan tai puhumaan, niin tässä pitäisi olla tarkka, mitä täältä tuuvaa esiin. Ja aloitan tämän, koitan tietenkin, tämä aika on kulunut pitkälle ja pitää tähän alkuun ensin tuua. Se on 1. Timoteus kirje ja se on 4. luku ja se on jae 16. Valvo itseäsi ja opetusta. Ole siinä kestävä, sillä jos sen teet, olet pelastava sekä itsesi että ne, jotka sinua kuulevat. Olet pelastava itsesi ja ne, jotka sinua kuulevat. Kaikki ei halua kuulla Jumalan sanaa sillä tavalla, kun se lähtee Raamatusta. Jumala se on myös halukkuutta haalia itselleen opettajia omaan korvasyyhynsä. Eli antaa pettää itsensä. Järkyttävää. Mutta itse teksti, se löytyy Vanhasta testamentista ja se on 1. kuningasten kirja. En ole kuunnellut kaseteita näitä, enkä saarnaajilta, en koskaan lähde matkimaan ketä, enkä kuuntele. Kuuntelin kyllä, mutta en lähde matkimaan ketään, enkä koeta opetella, en ylivainiota, enkä vinnilöitä, enkä ketään muuta, vaan tulen esämäättäisenä. En ota yhtään sieltä. Ja luotan täysin Jumalaan. Tämä on aika pitkä, mikä minun täytyy nyt lukea tästä 1. kuningasten kirjasta, mutta te varmaan, minä uskoisin, että jaksatte kuunnella tämän, jos minä nämä jakeet luen. No hyvä.
Eli ensimmäinen kuningasten kirja, se lähtee, minä olen merkinnyt tänne 5. jakeesta eteenpäin. Mutta Adonia, Hakkitin poika, korotti itsensä ja sanoi, minä tahdon tulla kuninkaaksi, ja hän hankki itselleen sotavaunuja, ratsumiehiä, 50 miestä, jotka juoksivat hänen edessään. Hänen isänsä ei koskaan elämässä ollut pahoittanut hänen mieltään sanomalla, kuinka sinä noin teet. Hän oli myöskin hyvin kaunis mies, ja äiti oli synnyttänyt hänet Absalomin jälkeen. Hän neuvotteli Joabin, Serujan pojan ja pappi Epiatterin kanssa, ja he kannattivat Adonian puolta. Mutta pappi Saadok ja Benanja, Joojadan poika, sekä profeetta Naatan, Siibei, rei Daavidin urhot, eivät olleet Adonian puolella. Ja Adonia teurasti lampaita, raavaita ja juottovasikata Sobelkiven luona, joka on Rookenin lähteen ääressä. Ja hän kutsui kaikki veljensä kuninkaan pojat ja kaikki Juudan miehet kuninkaan palvelijat. Mutta profeetta Naatanin, Benanjan, urhot ja veljensä Salomon hän jätti kutsumatta. Silloin Naatan sanoi Patsepalle, Salomon äidille, näin. Etkö ole kuullut, että Adonia, Hakitin poika, on tullut kuninkaaksi, herramme Daavidin siitä mitään tietämättä. Niin tule nyt, niin minä annan sinulle hyvän neuvon, että pelastat oman henkesi ja poikasi Salomon hengen. Mene kuningas Daavidin tyköön ja sano hänelle, herrani kuningas, etkö sinä ole itse vannonut palvelijattaresi ja sanonut, sinun poikasi Salomo on tuleva kuninkaaksi minun jälkeen. Hän on istuva minun valtaistuimella. Miksi siis Adonia on tullut kuninkaaksi? Ja katso, sinun vielä puhutellessasi kuningasta siellä, tulen minä sinun jälkeesi sisään ja vahvistan sinun sanasi. Niin Batseba meni kuninkaan tyköön makuuhuoneeseen. Kuningas oli hyvin vanha. Suunemilainen Abisak palveli kuningasta. Ja Batseba kumarsi, osoitti kunnioitusta kuninkaalle kunnioitusta. Kuningas sanoi, mikä sinun on? Hän vastasi hänelle, herrani, sinä olet itse vannonut palvelijattaresi Herran Jumalasi kautta sinun poikasi Salomo on tuleva kuninkaaksi minun jälkeeni. Hän on istuva minun valtaistuimella, mutta katso nyt, Adonia on tullut kuninkaaksi. Ja sinä herrani kuningas et tiedä siitä mitään. Hän on teurastanut paljon härkiä, juottovasikoita, lampaita ja kutsunut kaikki kuninkaan pojat, pappi Epiattarin ja sotapäällikkö Joabin, mutta palvelijasi Salomon hän on jättänyt kutsumatta. Sinua kohti, herrani kuningas, ovat nyt koko Israelin silmät tähätyt, että ilmoittaisit heille, kuka on istuva herrani kuninkaan valtaistuimella hänen jälkeensä. Muuten käy niin, että kun herrani kuningas on mennyt lepoon isiensä tykö, minua ja minun poikani Salomo pidetään rikollisena. Ja katso hänen vielä puhuessaan kuningasta tuli profeetta Naatan. Ja kuninkaalle ilmoitettiin, katso, profeetta Naatan on täällä. Ja katso ja tämä tuli kuninkaan eteen ja kumartui kasvoilleen maahan kuninkaan eteen. Niin Naatan sanoi, herrani kuningas, sinäkö olet sanonut, Adonia on tuleva kuninkaaksi minun jälkeeni. Hän on istuva minun valtaistuimella, sillä hän on tänä päivänä mennyt ja teurastanut paljon härkiä, juottovasikoita, lampaita, kutsunut kaikki kuninkaan pojat, sotapäälliköt ja pappi Epiatteri, ja katso, he syövät ja juovat hänen edessä, ja huutavat, eläköön kuningas Adonia. Mutta sinun palvelijasi, pappi Saadokin, Benanjan, Joodadin pojan, ja sinun palvelijasi Salomon hän on jättänyt kutsumatta. Onko tämä lähtenyt herrastani kuninkaasta, sinun antamatta palvelisi tietää, kuka on istuva herrani kuninkaan valtaistuimella hänen jälkeensä? Kuningas Daavid vastasi ja sanoi, kutsukaa minun luokseni Batseba, kun hän tuli kuninkaan eteen, seisoi kuninkaan edessä. Vannoi kuningas sanoi, niin totta kuin Herra elää, joka on pelastanut kaikesta hädästä, niin kuin minä vannoin sinulle Herrani Israelin Jumalan kautta, ja sanoin, sinun poikasi Salomo on tuleva kuninkaaksi minun jälkeeni. Hän on istuva minun valtaistuimella minun sijassani, niin minä tänä päivänä tein. Silloin Batseba kumartui kasvoillessa maahan ja osoitti kuninkaalle kunnioitusta ja sanoi, herrani kuningas Daavid eläköön iankaikkisesti. Ja kuningas Daavid sanoi,
Kutsukaa minun luokseni pappi Saadok, profeetta Naatan ja Penat ja Joojadin poika. Niin he tulivat kuninkaan eteen ja kuningas sanoi heille, ottakaa mukaanne herranne palvelijat ja pankaa poikani Salomon minun oman mullini selkään ja viekää hänet alas Giihonille. Siellä pappi Saadok ja profeetta Naatan voidelkoot hänet Israelin kuninkaaksi ja puhaltakoon pasunien ja huutakoon, eläköön kuningas Salomo. Seuratko sitten häntä tänne, että hän tulisi ja istuisi minun valtaistuimella ja olisi kuninkaana minun sijassani. Sillä hänet minä olen määrännyt Israelin ja Juudan ruhtinaaksi. Silloin Penat ja Joadin poika vastasi kuninkaalle ja sanoi, aamen. Niin sanokoon Herra, minun palvelijani kuninkaan Jumala. Niin kuin Herra on minun Herran kuninkaan kanssa, niin olkoon hän Salomon kanssa, tehkö hänen valtaistumensa vielä suuremmaksi kuin Herrani kuningas Daavidin valtaistumen. Niin pappi Saadok, profeetta Naatan, Penan ja Joadin poika sekä Kreetit ja Pleetit menivät sinne. He panivat Salomon kuningas Daavidin muulin selkään ja saattoivat hänet Giihonille. Ja pappi Saadok otti öljysarven majasta ja voiteli Salomon. Ja he puhalsivat pasunaan ja kaikki kansa huusi, eläköön kuningas Salomo. Ja kaikki kansa seurasi häntä ja kansa soitti huiluille ja ratkesi niin suuren riemuun, että maa oli haljeta heidän huudosta. Mutta Adonia ja kaikki kutsuvieraat olivat hänen kanssaan, kuulivat sen. Ja juuri kun he olivat lopettaneet syönnit ja kun Joab kuuli pasunan äänen, sanoi hän, mitä tuo huuto ja pauhu kaupungissa tietää. Hänen vielä puhuessaan tuli Joonatan, pappi Epiattarin poika. Ja Adonia sanoi, tule tänne, sillä sinä olet kunnon mies ja tuot hyviä sanomia. Joonatan vastasi Adonialle, päinvastoin, herramme kuningas Daavid on tehnyt Salomon kuninkaaksi. Kuningas lähetti hänen kanssaan pappi Saadokin, profeetta Naatanin, Penanien, Joodadin pojan sekä Kreetit, Pleetit ja panivat hänen kuninkaan muulin selkään. Ja pappi Saadok ja profeetta Naatan voitelivat Giihonilla hänet Giihonilla kuninkaaksi. Ja he tulivat siellä riemuiten ja koko kaupunki joutuu liikkeelle. Sillä oli suuri huuto, jonka te kuulitte. Onpa Salomo jo istunut kuninkaan valtaistuimellakin. Ja kuninkaan palvelijat ovat tulleet onnittelemaan meidän herramme, kuningas Daavidia, ja sanoneet, antakoon sinun Jumalasi Salomon nimen tulla vielä mainehimmakkaaksi kuin sinun, ja tehköön hänen valtaistumensa vielä suuremmaksi kuin sun valtaistumisi. Ja kuningas on rukoillut vuoteessansa. Ja vielä on kuningas puhunut näin, kiitetty olkoon Herra Israelin Jumala, joka tänä päivänä on asettanut jälkeläisiä istumaan minun valtaistumin, niin että minä olen sen omin silmin nähnyt. Silloin kaikki Adonian kutsuvieraat joutuvat kauhun valtaan ja nousivat, menivät kukin tiessä. Mutta Adonia pelkäsi Salomoa, nousi, meni, tarttui alttarin sarviin. Ja Salomolle ilmoittiin, katso Adonia on peläten kuningas Salomoa tarttunut alttarin sarviin ja sanonut, kuningas Salomo vannokoon minulle tänä päivänä, ettei hän miekalla surmaa palvelijasi. Silloin Salomo sanoi, jos hän osoittautuu kunnon mieheksi, ei hiuskarvaka hänen päästä oleva putoa maahan, mutta jos hänet huomataan jotakin pahaa, on hänen kuoltava. Ja kuningas lähetti tuomaan hänet pois alttarilta, niin hän tuli ja kumarsi kuningas Salomoa ja Salomo sanoi, mene koteesi. Aamen. Pitkä kertomus piti lukea ihan tuonne loppuun asti. Pitää niinku, Jumala minun sydämelle semmoista asiaa laski, kun lähdetään liikkeelle tässä kertomuksessa Adonia. Nyt jos otetaan Esran kirja, se löytyy Esran kirjasta, löytyy 2 ja 16 löytyy adonikamilaisia 666. Onko tuttu luku? Tässä on vertauskuvaus antikristuksen vallasta syrjäyttää Herran palvelija. Tämän koko asian ja kertomuksen ydinkohta on profeetta Naatanissa. Hengellisyys mitataan meillä monta kertaa sillä tavalla,
että lyököön minua vanhurska, se on öljyvä minun päähäni. Siltä älköön minun pääni kieltäytykö. Se on Raamatussa. Eli me olemme valmiita vastaan ottamaan vanhurskailta ihmisiltä sanoja, jotka eivät meidän lihaa ja verta miellytä. Meidän liha ja veri, jos sitä halutaan miellyttää, meidän liha ja verta, niin siinä käy sillä tavalla, niin kuin minä sanoin. He haalivat itselleen opettajia omaan korvasyynsä. Ja pettävät itsensä. Ja pahin mahdollinen, he joutuvat luopumuksessa kadotukseen. Järkyttävää tilanne. Ei turhaan Raamattu sano, älköön teistä monet pyrkikö opettajiksi. Jaakob kirjoittaa, että sitä kovemman tuomion me saamme. Tämäkin puhe, minkä minä tässä pian, Jumala voi kerran, kun minä Jumalan armosta minäkin uskon, että pääsin kerran taivaaseen. Jumala voi sanoa, tule katsomaan mitä puhuin. On hänellä tekniikkaa. Hän voi sanoa minulle tai kelle hyvänsä. Sinähän mielistelit ihmisiä. Valehtelemaan lähit. Oliko vatsa sinun Jumalasi? Pitääkö lampaat, villat ottaa pois ja luu jättää? No, mennään siihen profeetta Naataniin. Profeetta Naatan, ajatelkaa, Daavidilla oli 2 vahtia. Minä käytän sanaa. Profeetta Gad ja Naatan. Tämä on niin laaja alue, minun pitää ulkomuistista kertoa osa, mutta tätä ei saisi tulemaan, tästä pitäisi monta tuntia. Mutta hänellä oli 2 profeettaa. Ajatelkaa, Daavid oli itsekin profeetta. Ja Jumala oli tälle Herran voidellulle miehelle, josta hän monta kertaa sanoi, minä olen löytänyt mieleni mukaisen miehen. Ei sanonut, että minä löysin täydellisen Herran palvelijan. Ei ole luonteessa ongelmia. Ei ole himoja, ei mitään. Ei. Hänen elämässä oli sotkuja, niin kuin tiedetään, jotka on Raamattu luettu. Mutta Jumala sanoi, minä olen löytänyt mieleni mukaisen miehen. Se, mitä meidän sydämessä, meidän mielessämme asuu, se ratkaisee paljon. Ei ulkonaiset jutut. Ei puhetaijat, ei monet muut, ne ei ratkaise, ei ollenkaan, vaan sydän ratkaisee kaiken. Onko se oikeassa asennossa Jumala kohta? Profeetta Naatan oli erittäin, minä oikein murrun, kun minä luen, kuinka hän käyttäytyi arvokkaasti tässäkin. Hän oli totuudellinen, mutta Daavid oli kuningas. Hän pisti hänen vaimonsa, sanoi, mene sinä ensin sinne tämän Daavidin luokse. Ja kysy, onko tämä kuninkaasta lähtösi, että Adonia on astunut Israelin kuninkaaksi. Ja sitten hän itse tulee perässä, kumartaa. Profeetta tulee nöyrästi, mutta totuudessa. Hän ei ollut rintarottingilla paukuttanut kansankielellä henskeleitä, mutta hänellä oli totuus. Hän pisti elämänsä likoon. Ja Daavid oli niin hengellinen mies, niin lähellä Jumalaa, että hän otti nuhteet vastaan. Kun muistetaan se, kun Daavid lankesi Batsepaan ja siitä haureuden liitosta syntyi lapsi, joka kuoli, vaikka Daavid paastosi ja rukoili hänen edessään, makasi kivilattialla, ei syönyt eikä juonut, rukoili, mutta se lapsi kuoli. Mutta sitten Jumala antoi tästä Batsepasta, synnytti tämän kaikkien aikojen viisaava miehen, Salomon. Ei ole niin viisasta miestä, eikä koskaan tule. Ei koskaan, ei koskaan. Se sanotaan Raamatussa. Hän oli Jumalan voideltu. Hänellä oli erikoinen viisaus, joka oli Jumala hänelle antanut. Jumala kysyy häneltä unessa, mitä sinä, Salomo, tahtot? Salomo ei pyytänyt rikkautta, ei pyytänyt
mitään tämmöisiä ulkoisia. Hän sanoi, minä olen kuin pieni poika. Anna minulle viisautta, että minä voin tätä kansaa ohjata ja johdattaa. Jumala antoi sen ja sanoi, kun et pyytänyt rikkautta, kunnia, etkä vihamiehesi henkeä, minä annan myös muutakin sinulle. Hän oli äärettömän rikas. Mutta kun luetaan hänen opetustaan, niin hän opettaa äärettömän kauniisti laidasta laitaan. Hän ei opeta vaan, että nyt kun palvelet Jumalaa, niin sinä hukut rahaa. Tämä on kansankielellä sanottu. Ei tämmöistä. Hän opetti oikein. Mutta Adonia, huomatkaa, hän petti ihmisiä. Hän nostatti itsensä. Hän nostatti itsensä kuninkaaksi ja halusi tehdä. Ja halusi syrjäyttää Jumalan voideltun palvelijan. Pitkälle Jumala laski tämän tilanteen. Eikö Jumala olisi voinut Salomolle puhua, että kuule, Daavidille, siellähän on sinun poikasi menossa kuninkaaksi. Ei häntä ole tarkoitettu, koska Jumala lupasi jo silloin, kun Daavid sanoi, minä rakennan Herralleni tämän temppelin, niin Jumala sanoi, että sinä ole rakentava, mutta sinun kupeistasi on lähtevä poika. Hän on sen rakentava, eli Salomo. Ja jos hän jotakin tekee semmoista, mikä ei minua miellytä, niin minun armoni ei väisty hänen yltää, mutta minä kuritan häntä niin kuin isä kurittaa lasta, poikaansa. Jumala myöskin antaa meille piiskaa. Se on eikö hyvä, että antaa. Amen. Ajatelkaa, me päästään kasvamaan. Minä en ole kasvanut, minä kasvoin, isä oli sotaveteraani. Minä en kasvanut vapaassa kasvatuksessa. Meillä oli rajat. Meillä ei kukkoiltu. Isä oli arvovaltainen mies. Sotaveteraani. Meillä ei niskoteltu eikä sanottu ukko, vaan me olimme nöyriä. Isä. Eihän mikään erikoinen ollut isänä, uskomaton mies, mutta hän oli hyvä. Mutta siihen itse tekstiin kun palataan. Tämä asia minun sydämessä jotenkin on, että tässä lopussa, luopumuksen ajassa, luopumuksen täytyy tulla, sanoo 2. Tessalonikalaiskirje, ennen kuin Antikristus astuu peliin. 2. Tessalonikalaiskirje, se löytyy. Luopumuksen ajassa on suurin vaara ajaa roveitat ulos. Ajatelkaa. Ajatelkaa, jos Daavid olisi ajanut Naatanin sanonut, kuule Naatan, minuahan et ruppe teuvomaan. Minä olen kuningas. Jumala on sanonut, minä olen Jumalan meille mukainen mies. Minä olen kuule semmoinen mies, että kuule pojat ei neuvo minua. Ajatelkaa. Mitä? Hän oli nöyrä. Ja minä olen miettinyt, miksi Jumala laittoi hänelle kaksi profeettaa vahtimaan. Toisella kerran nuhteli häntä Gad, ne löytyy Raamatusta, Esko ja monet muut on lukenut paljon jo, mutta te löydätte nämä. Gad nuhteli toisen kerran, hän oli profeetta, ja Naatan nuhteli 2 kertaa. Ja Naatanilla oli erittäin vaikea tehtävä silloin. Minä olen ajatellut, voi miten on, Antturilta kysyttiin kerran, mikä sinä et haluaisi olla? Veli oli hiljaa pitkä aika, sanoi profeetta. Monet haluaisi olla profeettana, tai profeeta-armoituksella, eikö haluaisi? Kuinka moni haluaisi että hänet upotetaan liedukaivoon? Ja ihmisten, ei. No, meni vähän ohi. Mutta toisen kerran Naatan joutui erittäin vaikeaan tilanteeseen, kun Daavid oli tehnyt sen rikoksen, eli hän oli maannut tämän Batsepan kanssa, tapatti tämän Batsepan miehen Uurian, pisti eturintamalle, että hän kuolisi, että hän himon kiihkossa saisi tämän vaimon. Ja näin kävi.
hän sai Batseban kuitenkin. Ne on merkillisiä asioita. Jumalan aivotus on joskus näissä asioissa. En ymmärrä, en pätkääkään. Se menee. Me ei ymmärretä aina Jumalan aivotusta. Me helposti sanotaan, minä tiedän, se on tuosta poikki ja jengät siihen. Ei se aina mene. Ei se aina mene. Jumalan aivotusta on meidän täysin mahdottomuus. Ei Esa sitä tiedä, eikä tiedä Pilit Reijonkaan. Eikä siltä välillä. Mutta tämän, kun hän sitten joutuu viemään sanoman Daavidille Naatan. Ensin kertoo sen kertomuksen, kuinka oli rikas mies. Ja hänellä oli paljon niitä, oliko ne lampaita vai vasikoita, ja tuli joku kylään. Niin hän ei raskinut ottaa, että hän teurastutti sitä isosta karjastaan sen yhden, että olisi laittanut ruokaa. Niin hän lähetti köyhän miehen, jolla oli ainut, oliko se karitsamo, jota tämä köyhä mies ruokki, joka hänen sylissään istui, kuvitelkaa. Hän tapatti tämän ja siitä teki ruoan. Ja tämän kertomuksen kertoi Naatan profeetta Daavidille kahden kesken. Niin Daavid kiivastui ja sanoi, tämä mies on kuoleman oma. Niin profeetta Naatan sanoi, sinä olet se mies. Eikö ole suoraa tekstiä? Kahden kesken. Ei ole tämä niin, onko syvät ilmat, miten olet kuule Jumalan valittu mies jaksanut? On varmaan hienosti menneet, oletko käynyt siellä tehty? Minä minä vähän tällaisesti ymmärrän. Ei, vaan hän meni asiaa suoraan. Varmasti Naatan valavo öitä ja kovia tuskia kävi, kun hän uskalti mennä viemään. Mutta hän pelkäsi niin paljon Jumalaa. Hän pisti koko elämänsä peliin, niin kuin Auli ihanasti kertoi. Näin oli, mutta siitä asiasta Adonia, ajatelkaa, Vanhasta testamentista löytyy vain 2 kohdasta luku 666. Vanha testamenttihan on vertauskuva Uuteen testamenttiin. Me tiedetään ilmestyskirja 13. luvun, me tiedetään siellä 17, 18 no siellä lukee tästä vedonmerkistä 666. 2 kohti löytyy Raamatusta Vanhasta testamentista. Toinen löytyy Esran kirjassa 2 ja 16. Toinen löytyy, en muista sitä kohtaa ulkoa, mutta olen lukenut sen. Se on se, kun Salomolle tuotiin joka vuosi 666 talenttia kultaa. Mutta ei, nyt minä en mene sinne alueelle ollenkaan. Mutta tämä asia on se, missä on se asian ydin. Että Jumala haluaa, että me otamme vastaan Raamatun totuuden. Ensinnäkään Raamattu ei ole annettu meille sitä varten, että me viihdytämme tällä kirjalla toisia. Että minä tällä saan teidät hyvälle mielelle. Minä luen teille mukavia paikkoja täältä ja lupaan teille, että mikä ikinä te anotte, niin kaikki on se teille tulo. Nyt on Mersuva, alkakaa uutta anoja. Rolls Royce, ei tämmöistä mitään. Vaan Raamattu on luettava koko Raamattu. Karitsa on syötävä. Kaikki ne. Tämä on Jumalan merikartta. Minä olen huono ja pelkään vesillä, kun ei lapsena oikein saanut tulla. Ja vieläkin pelkää, Aki tietää. Minä pelkään vesillä, kun minä joskus voitan pelkää. Minä olen arka siellä, kun ei lapsena en sillesti saanut kulkea. Mutta merimies ja laivan kapteeni, se luottaa merikarttaan. No en tiedä mitä vehkeitä niille nykyään. Eikö luottana ennen? Se sanoo tämän mukaan ajeita. Tuossa on kivi. Ei, anna kurssi tuon. Se ei sano tällaista. Mulla on vähän semmoinen ajatus, että ei taida olla tuo kartanpiirtäjä, se on vikapaikkaan tuo ristinlaitto. Kyllä minä ajan siitä. Ei,
vaan hän ottaa vakavasti. Hän sanoo, hän kiertää. Samoin Jumala sanoo. Jos me rakastamme Jumalaa, niin me emme valikoi ja me otamme Raamatun vastaan, niin kuin se on kirjoitettu. Se on joskus suolasta. Mulle kerran sanottiin yhdessä puheessa, että heittelet suolamöykkyjä ihmisiä. Ja lähti äkäisesti ja paukutti ovet. Ehkä näin oli, en tiedä. Minä parastani yritin hänenkin kohdalla. No, kuitenkin Raamattu on otettava niin kuin se on kirjoitettu. Mitä tästä tulee, jos me lähdetään peukaloimaan tätä? Ja me lähdetään ihmisiä viityttämään Jumalan sanaa. Jos suola käy mauttomaksi, millä se saadaan suolaiseksi? Tähän vielä lopuksi olen katsonut sen verran, katon tietosanan kirjasta, että Saadok oli sitten vanhurskas ylipappi, luotettava, joka sitten pääsi siihen virkaan. Naatan profeetta, Soopel kivi, missä ne meni, ajatelkaa, se on käärmeen kivi. Eikö ole selvää tekstiä? Mistä on kysymys? Käärmeenkiven luona tehtiin näitä puoluepolitiikkaa. Joo. Ja Benadja on Daavidin henkivartioston päällikkö. Tämmöisiä näin oli nämä. En yritä jatkaa pitemmälle. Aamen.